Niin, että kun puhutaan tällaisesta niin kuin yritysten välisestä liiketoiminnasta, niin miten sä kuvaisit tällaista niin kuin asiakassuhteen evoluution alkua? Asiakassuhteen evoluutiohan alkaa viimeistään siinä vaiheessa, kun myyjä ja asiakas kohtaa. Ja myyjän tehtävänä tietenkin on herättää asiakkaan kiinnostus tähän myytävään palveluun tai tuotteeseen. Ja silloin hyvin nopeasti, jos myyjä on osaava, niin totta kai asiakkaan kiinnostus kasvaa hyvin jyrkästi. Ja tällöin tietenkin voidaan sanoa, että saavutetaan tietyn tyyppinen odotusten huippu. Ja ne voi joskus olla ylimitoitettuja ne odotukset asiakkaan puolelta, koska asiakas rakentaa omaa visiota siitä tulevasta ratkaisusta, ehkä hieman jopa unohtaen sen, että mikä sen oman organisaation kyky ottaa käyttöön tämmöinen ratkaisu on. Okei. No mutta näinhän ei välttämättä tarvitse käydä. Näin ei välttämättä tarvitse tapahtua. Silloin kun myyjä on osaava ja myyjän organisaatio on hyvissä ajoin selvittänyt asiakkaan tarpeet ja tuntee ne perusteellisesti, on mahdollista rakentaa tämmöinen molempia osapuolia tyydyttävä win-win-suhde jo heti alussa ennen varsinaista kauppaa. Ja tästä on erittäin hyviä kokemuksia. Mutta tietenkin tämä ei aina ole se todellisuus. Aika usein käy niin, että odotukset ovat vielä ja kiinnostus hyvin korkealla siinä käyttöönottovaiheen alussa, mutta pian huomataan, että joku ei ihan toimikaan niin kuin odotettiin. Voi olla niin esimerkiksi, että asiakkaan oma tilanne on muuttunut tai asiakas ei ehkä onnistu sisäisessä myyntityössä niin hyvin kuin piti. Ja silloin saavutetaan, mitä me kutsutaan tämmöiseksi, voisiko sanoa ratkaisevaksi käänteeksi jossain vaiheessa. Nyt on pakko tehdä jotain valintoja, että tämä ei toimi tällä tavalla, kun me kuviteltiin enää tämä suhde. Voi tapahtua pahimmassa tapauksessa niin, että koko asiakassuhde päättyy. Osaava myyjä ja asiakas yhdessä voivat löytää tietenkin jonkunlaisen nopean korjauksen tähän tilanteeseen, tehdä nopean korjausliikkeen, jolloin syntyy vähäksi aikaa sellainen uusi kiinnostus tähän asiaan, mutta aika pian huomataan, että ehkä se ei riittänyt ja suhde ei oikeastaan saavuta koskaan sitä optimitasoa, mihin olisi mahdollisuudet. Mutta ilmeisesti tällaisesta käänteestä päästään kuitenkin vielä ihan tyydyttävä asiakassuhteessa. Joo, meillä on kokemusta siitä, että panostamalla tähän vaiheeseen voidaan yhdessä asiakkaan ja toimittajan kanssa määritellä se tarve, joka on tällä hetkellä ja lähitulevaisuudessa, johon pitää vastata, ja pystytään yhdessä hakemaan se ratkaisu siihen ja tekemään etenemissuunnitelma, jolloin itse asiassa saavutetaan tämä alun perin tavoiteltu win-win-suhde myös tässä vaiheessa. Just. Eli tällaisella niin kuin asiantuntevalla konsulttiyhtiöllä on aika montakin mahdollisuutta toimia tällaisen hyvän asiakassuhteen luomisessa. Joo, tämä toiminta voi tapahtua mielellään jo ennen tätä varsinaista kauppaa. Haetaan business casen kautta asiakkaalle oikeat tarpeet ja oikeat ratkaisut, ja sitten myös selvitetään se, että miten tämä win-win-suhde voidaan aikaansaada tällä yhdistelmällä. Ja toisaalta sitten tietenkin tämän asiakkuuden aikana voidaan kehittää sitä suhdetta, ja tämmöisessä käännetilanteessa, harkintatilanteessa voidaan tuoda hurjastikin lisäarvoa siihen, että miten saataisiin tämä suhde tälle win-win-tasolle. Okei. No, jos tämä jollakin tavalla sytytti, niin mistä lisätietoa? Lisätietoa osoitteesta virtaa.projekti.com.